Butchersin päävalmentaja Sebastian Lynch, selvä voitto tänään Roostersista. Mitkä oli avaimet voittoon? No sanotaan näin, että koko joukkue teki tällä kertaa hyvin kotiläksynsä, ihan siitä lähdettiin. Scoutattiin Roosters, tehtiin tosi paljon muutoksia, ei me ole tämmöiseen puolustusformille edes ikinä ennen pelattu. Jätkät oikeasti jakso tehdä duunia ja me saatiin oikeasti Robertilta aika pois, peitot piti, ihan loistava taistelu jätkillä. No, ei ollut mitään revanssihenkeä viime viikon Crocodiles-tappiosta esimerkiksi. Ei, siis se vaan oikeasti herätti meitä. Me tehtiin niin hirveästi viime viikonloppuun virheitä. Ja oikeasti herätti niin valmentajat kuin pelaajat, että niin kun meidän pitää vaan tehdä enemmän duunia. Ei voida leijua enää Euroopan-henkään jälkeen. No, hyökkäystä aika hyvin pisteitä. Välillä tuntui, että pysähtyi, mutta saitte taas vauhdista kiinni. Ratkaisi vähän tässä loppupuolella enemmänkin, että mitä sitten oli, niin kuin, mistä se löytyi se loppuspiritti? Ei siis, kyllä se oli koko viikon hiottiin meidän juoksuja. Tehtiin semmoisia asioita, mitä me oikeasti osataan. Me ollaan ehkä tehty vähän liian vaikeita asioita viime aikoina. Nyt palattiin siihen back to the basics hommiin. Edetään vahvasti, otetaan sitä saadaan siinä vaiheessa, kun tuo jätkii boksiin, niin sitten heitetään. Ja nyt oli heittopeli upeata, meidän Rissu tuoppunut vähän palloa. Siitä ei vähän huono maku, mutta siis koko joukkue taas muuten tosi loistavasti. Te olette pikkasen muuttanut hyökkäyssysteemiä ainakin, mistä lähti kuvioista, lähti hyökkäykset. Luuliko että sekoitti paljon Roostersin puolesta? No sanotaan varmaan sitä, että ei ole pystynyt sitä ainakaan skauttaamaan hirveästi, että just siinä mielessä kyllä. Että ja sit kun meillä on tommonen running back niin kuin Brisco, jota pystyy liikuttaa sisärissuksi ja näin poispäin, niin se antaa meille hirveästi mahdollisuus. Google pystyy linjasta katsoa, mikä siellä on puolustus ja liikuttaa sitä sen mukaan tästä juostaan. No. Mitäs tästä eteenpäin nyt sitten loppukauteen? Jatketaan harjoittelua, ei siinä ole mitään sen kummempaa. Vielä pitää, meillä on ollut tosi vaikeat pelejä tähän asti, että niin siinä mielessä ihan hauska. Saadaan vähän huilia, saadaan jätkiä terveeksi. Me niin katsomaan meidän sivuraa, että Roostersia on vissiin 40 jätkää, meillä on alta 20 rosterissa. Yritän saada kaikki jätkät terveeksi takaisin. Ei mitään, palautellaan vähän. Joo, näytti ainakin, että Everajan veljeksestä pari oli pois tästä pelistä. Mikä on ennuste? Ari toivon mukaan kuntoutuu parissa viikossa. Efe menee kyllä tuonne elokuun alkupuolelle varmasti. Tulee vielä takaisin. Uskon. Alright, kiitos paljon ja tsemppiä.